Näinkö blokataan? Nyt ollaan tultu Mynämäen Disc Golf Park -puistoon, eli tervetuloa uuden videon pariin. Tänään vedetään Mynämäen rata sillä tavalla, että valitaan yhdet kiekot, millä vedetään koko rata, kaikki heitot. Ja mä valitsin tämmösen Discmanian Magigian, hyvä, mä osaan englantia, mikä on fairway driveri ja kutosen nopeus. Ville vetäisi tämmösen Westside Discin, mikä on 12 nopeus, eli aika nopea kiekko. Saa nähdä, kummalla oli parempi kiekkovalinta. Tähän ainakin alkuun tulee heti tämmönen 127 metrinen par 3, niin katsotaan mihin asti tää mun fairway driveri riittää. Mutta lähdetään tsekkailemaan, että millainen kierros tulee, kun vetää vaan yhdellä kiekolla. Hei, ei sen tää kilahtanut. Tässä on tosiaan tänään vedetty jo 3 rataa, että nyt on 4 rataa käynnissä. Vähän rupeaa olemaan jo nälkä, että varmaan seuraavaksi etsitään jotain sellaista, mutta tältä päivältä tulee siis paljon videoita. Ja jos et ole vielä nähnyt sitä videoa tästä itse kokonaan tästä päivästä, niin käy tsekkaamassa se. Radan toinen heitto. Oho, ja täällä on OB. Ei mennyt OB, kun OB on toi aita. Hyvä. Ville pääsee vielä puttaamaan tää ensimmäisen. Jos se saa sisään, niin se on +1. Hei! Sut on nyt diskvalifoitu. Noni. Eka väylä done. Eli +2 ja +1. Tällä hetkellä, vaikka Ville onkin suosikki TikTokin puolella, missä mä kysyin, että kumman kiekko voittaa, niin mä oon silti johdossa. Nyt on aika hauska tämmönen ohkainen puuväli. Ja mannot molemmilla puolilla, niin täytyy heittää läpi. Ja tuolla keskellä näkyy kori. Ei mikään pitkä, mutta tämmönen kaponen puuväli. Nyt lähtee kavereitten kesken ugabuga. Ugabuga. Oi oi oi. Keskellä väylää, mandojen välistä. Jupp. Mitä muuta voi toivoa? Tulee jotain sivistyneempää. Puka puka! Ai, se S-lue. Tässä on ehkä vähän etunais ollut, jos olisi ollut just vähän nopeampi kiekko, mutta kyllä toi kutonenkin lentää aika hyvin. Mä oon sitä aika paljon heitellyt. Se on semmonen mun luottokiekko. Se on just hyvä, että sillä pystyy... Saa hyvin niinku lähiheittoja ja puttauksia just ja tälleen, mut... Kyllä se sit ihan hyvin lentää tässäkin. Mut kyllä Ville tais päästä kyllä jonkin verran pidemmällä. Aika hyvin. No kyllä vielä vähän matkaa. Saatiin puita kuvaan, niin täytyy ruveta heti kuvaamaan, että jos... Kuuluu sieltä klop. Mä jo vähän pelkäsin. Näinkö blokataan? Mä en tiedä mikä ongelma tuolla Villellä, kun se on aina pakko heittää ihan mun viereen. Ja hei, toi on speed 12 ja speed 6 ja ihan samassa kohtaa. Niin? Ihan yhtä kaukaa korista. Ois kääntyks? No hyvä. Jossain sieltä on. Se on niin ärsyttävää, kun on just tosi nätti heitto ja sit tulee joku semmonen maailman pienin oksa ja sit se pysäyttää se ihan täysin syöttö. Ja tippuu suoraan alas mutta sellaista on. Tää on kuitenkin vaan hauskanpitoa, eikö niin? Ei mitään oikeeta kisaa. Nyt on jännät paikat, koska täällä väylällä 7, mikä tää on tyyli, niin täällä on pistetty metripaikat. Eli me nähdään tästä, kun me päästään heittämään. Että kuinka 10 metriä me päästään, niin se kumpi pääsee pitemmälle,
tarjoaa jäätelöä, eiks niin? Joo. Okei, no niin. Oho. Väärä korilari. Taisi käydä kuulkaas niin, että mä joudun ostaa Ville jäätelö. Nyt jäämeho. No et sä saa päästää, mä ostan halvimman. Eikä mitään tommosia tuotemerkkejä tänne. Me tarvitaan sponsoreita, ei mitään ilmaisia sponsseja. Te ei oikeesti ollut, ei ollut kyllä paljon eroa näillä heitoilla. Mulla on tossa aika lailla niinku 60 metrin kieppeillä, mun meni vähän sivuun toi mun heitto. Mut Villel on about 60-70 välissä. Eli mitä 5 metriä pidemmän sai. Mut tästä olisi sit vielä semmonen 80 metriä korille. Ja se on suoraan ylämäkeen, niin Tää on aika mukavaa aina tulla metsään, kun tää kuuluu tätä linnunlaulua. Jossain tuolla puissa ne menee. Kakaa! Kakaa! Tätä kiekuu! Vitsit, Mynämäellä on kyllä kova äänisiä lintui. Eka ysi on nyt pelattu. Miltä näyttää tulokset? Ville meni ihan hiljaiseksi. Eli siis mä oon johdossa vähän. Mutta ei mitenkään kauhean paljon kuitenkaan. Ja takaysi alkaa, niin tässä voi tulla aikamoisia muutoksia tilanteeseen vielä. Jättäkää muuten tykkäysnappi pohjaan tuosta alta, jos tykkäätte tästä meidän sekavasta fiilistelystä metsässä. Eihän me vielä oikein osata tätä frisbeetä heittää, mut opetellaan koko ajan. Ehkä sit kun ollaan sen ikäisiä, että voidaan pelata ukkosarjassa, niin uskalletaan jopa mennä kisailemaan, mut ei ehkä vielä ihan tänä kesänä. Tai ehkä? Olisiko se hyvä video? Jättäkää kommentti. Mä käänsin kameran tonne koriin kohti, mut ei sinne kyllä tullu ympyrä sisään mitään kiekkoa. Oli varmaan joku GoPros, varmaan joku ongelma. Tulis joku kameravirhe tai joku. Mutta puuhu. Päästään kiipeilyhommiin nämä. Ville heitti kuuseen. Itse asiassa aika korkeen vielä sinne kuuseen. Sitten mennään seuraavaksi etsimään Herra Villen kiekko. Herra Ville. Herra Ville oli mun isä. Ville, mitä sä aiot tehdä tuolla kepillä? Se tulee paljon. Vähän heikko yritys. Seuraava. Puu pelasti. Onneksi saatiin toi pelastettu tuo puusta, koska meillä ei tosiaan oo täällä mukana kuin noi yhdet kiekot. Niin se olisi ollut sit harmin paikkaa, tuossa mä oon voinut Villepoika hävitä. Sen takia, että kiekko jää puuhun, mut ei. Ei jätetä tätä semmoseen sentään. Eikä! Miten? Jos sit kotikatsomassa huomenna, niin tossa on tommonen sähkölinja. Niin siihen osuttiin. Tunnelmat? Älä nuole sen niinku kilattaa. Tässä on tämmönen tii, tästä kuuluu heittää. Ja sit Ville heitti. Niinku siinä näkyy tommonen pikku jälki. Ei ihan palannut tiiltä kasasti. Okei, saat heittää tiiltä tän kerran. Itse ei, mä en halua heittää. Viimeinen väylä käynnissä. Par 73 metriä näkyy, kori ei oo mikään paha. Paitsi, että tässä on tämmöset kivat aukot, mitkä pitäis läpäistä, noiden puiden aukot. Ville otti vähän tommosen eri reitin.
POV-heitto ja suoraan portista läpi. Pisteet näyttää kyllä tällä hetkellä meidän vikarata käynnissä niin siltä, että mä voitan. Mutta toisaalta ainut voittaja tässä on Ville, koska Ville saa ilmaisen jäätelön ja mä voin maksaa omastani ainakin jäsen Villen jäätelön. Koska ei se jäätelö ilmestykään sieltä kenttämestarilta. En sit tiedä, kertooks tää mitään näistä kiekoista vai kertooks tää vaan meidän tämänhetkisistä olotiloista. Tässä on tosiaan 400 käynnissä, niin kyllä se vähän rupee ramasemaan ja tarttis saada jotain ruokaa sisään. Mut mikä toi klops oli? Kuuliks te? Joku ambiaine. Ambiaine oli. Wow, via dolorosa. Bella, ciao, ciao, ciao. Mistä me haetaan jäätelöt? K-supermarketista, koska mä haluan eessä. Jonne. Viimeinen pov, meneekö sisään? Yes! Woohoo! Tolleista heitetään täysiä. Mynämäki ei ole mikään lempparirata ja voi toki johtua siitä, että me ollaan heitetty tänään jo nyt 4 rataa ja siitä, että meillä ei ollut vettä mukana ja siitä, että me ei ole syöty ja siitä, että me heitettiin vain yhdellä kiekolla, mutta ei ainakaan tämän päivän lempparirata ollut. Mutta ihan mukava semmonen, että paljon suht pitkää pääsee heittämään, mutta sit siellä on just on niittyä ja on metsää ja heitin baarinikasta. Tulokset oli 2.7 ja 3.6. No, kaksi. Ja, mutta tosiaan niille, jotka arvasi TikTokissa, että Lari voittaa, niin Lari voitti. Nyt suunnataan kohti kauppaa ja täytyy ostaa voittajalle jäätelö, eli mulle.